Asentuu! Lepo! Asentuu! Lepo! Luukas Aaltonen! Kuvitteletteko todellakin lähtenyt tuolla naamalla lomille? Ei käy! Asentu! Lepo! Ostakaa yömies deodoranttia! Ei lomille! Asentuu! Lepo! Herra luutnantti, tänään on se aamu, jolloin nolla napsahti. Eikä teidän haamu enää leijuttuvassa. Ryppäämistä luvassa ja herra luutnantti, päästäkää jo meidät, nolla napsahti. No määräyksenne eivät enää koske meitä, ei ne koske henkeleitä, perkeleitä, herra luutnantti. Ei me nähdä reservissä, nolla napsahti. Jos nähdään niin se helvetissä tehdään skappareille. Portit kiinni on ja pysyy. Olen ikuisessa vempassa, jos joku kysyy. Tänään ollaan nollatalossa. Tänään ollaan alikersantimmekin alussa. Tänään ollaan, tänään on nolla. Tänään ollaan tukossa, ei oo paskaa tulossa. Tänään on nolla.